Sanna Luoma, kaksi pitkää ottelusarjaa teillä alla ja tässä ei hirveästi mitä lepopäiviä tuu, minkälainen tilanne se on pelaajalle, että noi finaalit alkaa tosi nopeasti, ainakaan jännittää hirveästi ehdettä. No joo, se on varmaan yksi positiivinen puoli, että jännittää ei kyllä ehdettä. Tuntuu, että koko elokuu on ollut niin, että ei ollut viikonpäiviä, vaan on ollut pelipäiviä ja on ollut palauttavia päiviä, että siltä pohjalta lähdetään, mutta hyvillä mielin. Ei siinä, ei tässä auta kuin nauttia, tänne asti ollaan tultu. Niin, viime vuonna olitte myöskin finaaleissa ja sieltä on varmasti aika hyviä muistoja. Saako niistä muistoista yhtään lisäpotkua vai lähdetäänkö tässä ihan täysin puhtaalta pöydältä? No, sinällään varmasti lähdetään puhtaalta pöydältä kyllä, että ehkä se on enemmän tuonut sitten potkua siihen harjoitteluun silloin syksyn pimeinä tunteina, että tietää sen, että mitä se voi sitten parhaimmillaan olla se palkinto siitä kovasta työstä, mutta ei sillä ei ne. Viime vuosi on ollut ja mennyt ja nyt lähdetään uuteen sarjaan. Mitkä näet, että on ne teidän omat vahvuudet, joissa tulee tässä tulevassa sarjassa onnistua, jotta se viimeinen peli päättyy voittoon? No, niitä ne on varmasti moniakin, mutta ihan semmoinen, mikä täytyy nostaa esille, niin on kyllä se meidän taistelutahto, että ollaan näytetty itsellemme ja ollaan näytetty varmasti kaikille muillekin koko Suomen pesiskansalle, että tämä joukko ei ihan helpolla sitä nahkaansa, että sieltä on aika pahoistakin paikoista tällä kaudella nyt käännetty kurssi nousuun ja noustuja. Ollaan tultu tänne asti, niin se on hyvällä fiiliksellä ja ankaralla taistelutahdolla, niin sillä me mennään. Mites sitten sarja ylipäätään, minkälaista sarjaa povaat ja mihin se mahdollisesti sitten tulee ratkeamaan? No, tiukkaa sarjaa tietysti. Ja varmasti se, että edelleen pätenee, että kun tekee vähemmän virheitä ja onnistuu siinä omassa peruspelissään, niin se on valttia yleensä näissä loppupeleissä. Kumpi pitää päänsä kylmänä. Jukka Liikala, teidän osalta kaksi aiempaa sarjaa menty pitkän kaavan kautta. Jos nyt finaaleissa lopputulos on sama, niin ei varmaan haittaa, vaikka mentäisi kolmestakin poikki. No ei tietenkään. Ja sanoin leikkisesti toisen Raumaa vastaan, niin pelattu kolme kertaa. Että, niin kuin viisi kertaa jo, niin sanoin, että tänä vuonna pelataan kaikki pelit. Ja en kyllä tarkoittanut, että Poria vastaan kaikki pelit pelattaisiin, mutta hyvä näin. Lopputulos oli meille hyvä. Niin, Poria vastaan oli tosi tiukkoja pelejä oikeastaan kaikki. Mikä siellä oli semmoinen tärkein pelillinen anti sulle itsellesi? No, pelillinen anti ehkä oli se meidän henkinen kovuus, että vielä pystyttiin, vaikka välillä tuntui vähän tuskaiselta ja Pori painosti. Ja Porilla pitää sanoa, että on erittäin kova joukkue tänä vuonna ja pelasi laajalla rintamalla meitä vastaan. Mutta silti kun tuli ne paikat, että osattiin käyttää niin ne paikat hyväksemme ja ottaa siitä se voitto. Viitaten nyt tähän Super Bowlon tähän viimeiseen, niin vaikka hävittiin toinen jakso 5-0, niin sitten kalakassa Super Bowl, niin olisi niin kuin uusi joukkue astunut sinne kehille. No, välipäiviä tässä ei hirveästi ole. Miten nämä muutama päivä tässä käytetään joukkueen osalta? No, tietysti pitää levätä, on pakko levätä hieman ja sitten tietysti huomenna reenataan ja lauantaina pelataan, että ei tässä ole oikein aikaa mihinkään isoihin juttuihin tehdä. Tietysti Kirittärit on meille tuttu joukku, että ei se niin hirveästi vaadi meitäkään työtä, mutta täytyy nyt sitten vielä katsoa se huomenna sitten läpi uudestaan. Mitä siellä Kirittärien joukkuessa on niitä asioita, missä teidän tulee pystyä heitä haastamaan? No, ulkopeli pitää saada tietylle tasolle meidän ja sitten se, että saa niitä kovaa kärkeä kiinni sieltä, että sieltä Elinamäki Urpelainen Muutinen varmaan tulee pelaamaan koko panoa. Saa näitä nopeutta vähän pois jalkoja sitten kentältä, niin se on varmaan meidän päätehtävä.